niin, ja sitten mennään seuraavaan levyyn ja ja bändin nimi on Ethir Anduin. Venäjältä tulee ja soittaa Black Doom metallia. Ja perustettu on jo 2006. Erittäin hyvän kuulonen, eihän siinä mitään kyllä. Aika paljon on tehnyt splittiä, demoja, EP:tä. Pitkäsoittoja on ainakin se, tämä on 8. Vai onko niin, ja tämä on sitä paitsi EP. 8 on pitkäsoittoa. No, tammikuun 13. päivä ilmestyi. Löbön nimi on In the Sunset Wire. Last Sunset, ensimmäinen biisi. Itse asiassa 9 minuuttia. Aika semmoista, no black metallin, mutta sitä duumahtavaa black metallia ei meikäläiselle oikein uponut silleen oikein hirveästi, mutta joo, kyllä. Kuunneltavissahan tämäkin tietysti on. Ja vain 9 minuuttia puolet alku on silleen aika. Ja meinasin jo silleen, että alkaa puuduttamaan, mutta sitten biisi niin kuin Dise Ace, kakkosbiisi, jo huomattavasti lyhyempi, 7, melkein 8 minuuttia, niin se nyt on sitten taas mielenkiintoisempi siinä mielessä, että kuitenkin biisi on 5 ja kesto tällä EP:llä on 41 minuuttia, että aika pitkiä nämä on. Mutta tämä Dise-ase, niin siinä jo sitten saan vielä takaisin niin kuin itteen, että ei jumalauta, kyllä tämä voisi kuunnellakin läpi. Sitten seuraava biisi onkin tämmöinen, siis tämä on Venäjä, en rupea edes lukemaan, mutta siis 10 minuuttia, 34 sekuntia, tosi hyvin soitettu ja en osaa sanoa, siis aika, siis tyypillistä Doom Blackista, hyvin semmoista tunnelmallista ja ihan mukiin menevää on, vaikka 10 minuuttia on aika pitkä ja tosiaan biisi on venäjäksi, niin minä en rupea niin suomentamaan enkä muutenkaan, että mitä se tarkoittaa, mutta sitten seuraava biisi, eli nelonen niin se on Void of Nothingness, niin siinä on semmoinen tunnelma, niin kuin tiedetään, että tommoinen talvi, tai siis metsä, synkkyys, black metal tunnelma on itse asiassa tässäkin biisissä. Sitten viimeinen biisi, Inevitable Doom, eli lopetusbiisi, niin se on semmoinen aika raskas soundinen biisi, mutta tuli paha kuunneltua. Ja mitäpä tässä turhaa näitä kävin venyttämään, jos oikeasti näistä EP:stä ei niin löyä silleen mitään ihmeellistä, niin väkisinkö näitä 10 minuutiksi näitä arvosteluja, että jokainen itse sitten kuuntelee, niin mutta venäläisestä bändistä Ethir Anduin kyseen ja EP ja ihan mukiin menevää black doom metallia, jos tykkää. Tuommoisena, sanotaanko kolausmusiikkina kuulokkeissa, niin varmaan menee ja aamuaskareissa ihan kyllä, mutta ei niinku mitään niinku hienoa. Normiperussettiä, sanottaanko niin. 3/5. Ei näissä anteeksi. Ei näissä passaa ruveta laarittelemaan ja jaarittelemaan, että se joko on, pystyy siitä sanomaan paljon tai sitten ei. Ja tässä tapauksessa ei hirveästi ole sanomista, niin mitäpä siitä sitten ruveta venyttämään sitä. Kyseessä on kuitenkin EP, eri asioissa on pitkä soitto. Mutta joo, näin se on. Ethir Anduin ja In the Sunset Wire, 3/5. Näin.